Missä on? Tuo vasemmalla jossakin. Oo. Nyt kun tulee kulmasta, niin saatana kysytään. Water. Vittu mulle puut. Oliko mulla lähellä meidän päämaraa? Ei, mä ollaan ihan vitun kaukana vielä. Onko joo? No pitäis kääntää vähän tänne norttiin. Onko kääntää? Joo, toi vitu homo kääntää meidän laivaa koko aika. Missä meni? Joo. No mennään nyt tohon. Osumaa. Vit... Mä lensin holy shit! Because... Pirates drift. Man. Ui, mitä helvettiä, miten mä oon täällä? Mitä tapahtuu? Ui, Äijä saakeli. läntäs mun päälle sillä laivalla.